No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaoppe. And today is going to be a treat to all dears out there. Koska vuorossa on Love is like a dream tai Love like a dream, kuten olen oppinut edellisen Dimas-reaktion kommenteista. Erikoistoiveena tuli sellainen edellisen reaktiovideoni kommentteihin, että etsi video, jossa Dimashilla on violetti smokki, ja sellaisen löysin Dimashin omalta kanavalta, joten Dimash, the stage is yours. Димаш Кудайберген. Kudaibergen. Kudaibergen. Я в глаза твои, как в зеркало смотрюсь. Отражение потерять свое боюсь. Не хочу, чтоб я лишь гостем был в сумраке ночей и судьбе твоей. Я люблю тебя, как любят в жизни раз. Словно солнце в мире не было до нас. Nice. Alku on keskusteleva, puheenomainen. Vocal fryta löytyy, mutta myös happea tulee läpi. Dimas really knows how to come close, doesn't he? От забот и мелких ссор я тебя увел, и ключи от счастья для тебя нашел. Meillä on orkesteria. Для тебя нашел. Любовь, похожая на сон. Dimashin äänihuulikontakti vaihtelee kivasti vocal fryn ja kuiskaavamman soundin välillä saumattomasti. Vaikka fraasit ovatkin paikoin kuiskaavia, hänen äänessä on myöskin selkeä resonanssi ja soivuus läsnä. Tämä vaatii paljon kontrollia, tämä on hienoa. Ja sitten nuo kuiskauslopetukset. Tätä ei kuule kovinkaan monen laulajan tekevän. Kiva lisä, kiva mauste tuolla. Käy hyvin tähän rooliin, tähän hahmoon, tähän tarinaan. Сердец хрустальных пересвод. Kuten aina, Dimas pysyy roolissa erinomaisesti. Твое волшебное люблю. Я тихим эхом повторю. Любовь, похожая на сон. Счастливым сделала мой дом. Hyvin kannateltu vibra. Mieletön kontrolli. Пускай не кончится она. Tuo roolissa pysyminen. Я прощаю одиночество и грусть. Ты сказала в них я больше не вернусь. Так бывает только в сладком сне. Но любовь у нас наяву сейчас. Мне в глазах твоих себя не потерять. Okei. До разлуки нам Mitä tällä любовь tapahtuu? не разменять. Kappaletta on kulunut 3 minuuttia ja nyt vasta alkaa tulla rehtiä täyttä rintaääntä kehiin.
ihanasti on säästetty tällainen voimakeino tähän kohtaan kappaletta. Ei pidä ladata kaikkea pöytään heti alusta. Ihania ornamentteja, koruja. Joo. Joo. Твое волшебное люблю. Я тихим эхом повторю, любовь похожая на сон. Ihana. Счастливым сделала мой дом. Вопреки законам сна. Пускай не кончится. Hieno. Ihana Ave Maria hetki tässä. Niin tarkkaa. Dimashi vire on ihan mieletön. Mitä täällä tapahtuu? Oh! I wanna see that again. Lisää tukee keskivartaloa, mutta dramaattisesti. Joo. Joo. Oh. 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 Wow. That was amazing. Oh my god, the sustained power this performance has before he releases the beast, so to say. Eikä olekin palkitsevaa kuulla nuo korkeat metalliset mixpeltit loppupuolella. Musta ainakin oli, mutta näin äänikoutsina oli aivan mahtava kuulla myös tätä herkkyyttä ja pehmeyttä biisin alkupuolella niin pitkään. Mä koen, että pehmeämmät soundit ja nuotit, pehmeämpi ote, herkempi ote on usein vaikeampi kontrolloida etenkin pitkinä nuotteina, kuin esimerkiksi vaikka belt-revittelyt. Pakko myös antaa bändille, sovitukselle krediittiä. Tämä tuotanto on tosi hieno ja tämän kappaleen, tämän performanssin eteen on tehty valtavasti työtä. Dimashilla on takanaan kokonainen orkesteri, vaikka lavan edessä on vain hän ja pianisti, mikä on esteettisesti hieno valinta. Upea, voimakas sovitus ja tuotanto kertakaikkisesti. Katsotaan täältä sitten pari kiintoisaa kohtaa. Where shall we go first? Kokeillaan tosta. Vähän vibraaton hallintaa. Tämä on oiva esimerkki vibraatohallinnasta. Eli kuuntele, ensin sieltä tulee
täysivibraaton vapautus heti nuotilla, ja sitten hän pidättää sitä ja päästää vibraaton valloilleen vasta nuotin loppupuolella. Just näin, kun sulla on pitkiä nuottia, tarjoaa vaihtelevuutta vibran puolella. You'll keep it much more interesting. Сердец хрустальных перезвон. Ooh, and that control is phenomenal. Okay, what next? Löytyisikö täältä hyvä mauste? Se ei ole ehkä, se ei ole vocal cry, mutta hieno mauste, ei ihan voihkaisu, mutta nuotin tiputus tuossa fraasin lopetuksessa. Oh! Todella lähelle tuleva, inhimillinen elementti siellä. Jotain vielä. Okei. Katsotaas. Mistä katsotaan? Tosta. Tuo tila ja kontrolli, mikä Dimashilla on noissa sopranonuoteissa. Klassinen äänen sijoitus noiden nuottien tuottamisessa. Pitää olla tekniikka täysin kohdillaan. Tuki, happikontrolli, hyvä tila. The list goes on. Let's take that again. Oh my god. Just beautiful. Beautiful. Yksi juttu vielä on tässä mielen päällä. Joo, tuotetaan uudestaan. Eli siitä siirrytään popimpaan pelttiin. Dimash olisi helposti voinut laulaa nämä nuotit klassisemmalla äänensijoituksella, mutta modernilla tekniikalla lähestyminen on tässä tapauksessa ehdottomasti tehokkaampaa, sopivampi valinta mun mielestä tähän hetkeen, suorastaan lävistää. Tietysti toimii tämmöisenä loppurevittelynä. And this last high mixed belt note. Let's listen to the rest of this song now. Oh. Kyllä. Hyvää nasaaliutta läsnä. Let's go. Tuki, pieni takakeno, joustavuus, maadoittuminen. And full control to the very last second. Wow. Well done, Dimash. Tämä esitys oli laulullista ilotulitusta. Ei enempää, ei vähempää. En enää ihmettele, miksi niin moni teistä vastasi tällä kappaleella edellisen Dimash-reaktion kysymykseeni. Jos et ole nähnyt mun edellistä Dimash-reaktiota, niin mä laitan... Minä en oikein ymmärrä, miten tämä kamera aina toimii. Eli laitan ne vaikka tähän, niin voit klikata ja katsoa ne. Ja tule ihmeessä tämän videon alle kommentoimaan, että miten sä tykkäsit tästä reaktiosta ja ehdota jotain uutta reagoitavaa mulle. Muista myös tilata mun kanava, tykätä tästä videosta ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun tulevan reaktiovideon ensi-illasta. Jutellaan siihen asti tuolla kommenteissa ja nähdään siellä ensi viikon reaktiovideon ensi-ilta chatissa. Moi moi!